Terve ja hyvää aamupäivää täältä Sipoonkorven kansallispuiston lähialueelta. Tulin tänne tekemään ihan tämmöisen päiväretken. Mulla on mun päiväreppu mukana ja eväät, vähän vettä, kuumaa kahvia termoksessa, ei sen kummempaa. Oon tässä matkalla ensimmäiseen kohteeseen eli Sturträskin levähdyspaikka. Kelistä sen verran, että mulle luvattiin tänne vähän vesisateita, mutta toistaiseksi näyttää aika hyvältä. Toisaalta, jos kerran huonoa keliä luvataan, niin sitä me on sorta. Jonkun verran täällä on kyllä satanut, kun reitti on ihan mutainen ja vetin. Märkää on. Pientä tuulta, niin tuli tänne vähän sivummalle. Jätin auton tosiaan tuohon Flatbergin parkkipaikalle ja tarkoitus olisi mennä tuonne Sturträskille. Sinne on noin 1,5 kilsaa. Gumbolle träskö vähän idemmäs. Seuraava kohde olisi sitten toi Gumboleträsk. Siinä olisi Gumboleträsk. Tuolla päin kuuluu jotain koirahaukkumista. Tämmönen paikka löytyy. Täällä on ihan epävirallinen tulipaikkakin. Ja sitten mikähän tän idea? Koiravaljat? Tuossa tuulee sen verran, niin pistän mun fjellun Abisko-laittakin päälle. Ja mä tiedän, että mulla on aika paljon fjellun vaatteita, mutta älkää huoliko, mä en ole maksanut melkein mistään täyttä jälleenmyyntihintaa. Tää takki on ehkä ainoa. Tossa on matkan varrella vanhempien luokse tommonen partioitta outletti, niin siellä on yleensä aika hyviä tarjouksia. Matka jatkuu eteenpäin. En ole ihan varmoin minne. Katsotaan minne polku vie. Vaihteeksi tähän suuntaan?
Toi ei nyt hirveästi auta ketään. Tonne vai tonne? Tossa menee tie. On mielestäni tossa Nybyketin tiellä. Katsotaan mihin se vie. Talkärissa olisi kiva käydä ja sitten myös toi Bakunkär, Helträsk, Fiskträsk, Kalkkisbakka, Oborträsk. Kattoo miten ehti. Kello tulee vissiin kohta 12. Alan pikkuhiljaa lähestymään Bakunkärin parkkipaikkaa. Täällä nyt tulee tämmösiä minikuuroja, mistä ei ole mitään haittaa. Lähinnä vaan raikasta. Pieni sadekurva. Onhan tota nyt pakko kokeilla. Miksi täällä on keskellä ei mitään nahkainen nojatuoli? En tiedä. Kukaan ei kertonut, että täällä on tämmönen hillitön nousu. No niin, löytyyhän se Bakunkär. Fiskträsk 2,6. Kalkkiruukki 3,3. Autoja on jonkun verran, vaikka on luvattu huonoa keliä. Tuolta siis lähin. Kävin Sturträskillä. Sitten mä leikkasin jotenkin täältä tänne Knutersin tielle ja kävelin sitä pitkin Bakunkärille. Vois käydä vetää ton lenkin tosta nopeasti. Kattoo minkälainen se Fiskträsk on tossa ja sit vetästä tästä vaikka Kalkkiruukin suuntaan ja sit takas Vatbergille. Kuulostaa ihan suunnitelmalta. Nyku. Mikä ihme se? Nyt alkoi sataa vähän kovemmin, eli nyt sen sadettakin voisi pistää päälle. Tää ei käynyt mikään kunnon sadetakki, tää on lähempänä softshellia, kun tää on tää Fjällun G1000 Light kangas. Eikä mä oon sitä edes vahannut vähän aikaa. Tää on ollut jo muutaman vuoden käytössä. Tykkään tästä. Vetoketju vähän falskaa nykyään. Tää polku tänne Fiskträskille on tosi kiva. Noin 600 metriä Fiskträskille.
Aurinko. Ja mä oon aika märkä. Reppukin on aika märkä. Tässä olisi nyt tää Fiskträsk. On täällä Fiskträskillä tämmönen piknikpöytä sentään. Tossa on noi puut kyllä sikäli aika järkevästi, että tohon ei olisi mikään mahdoton paikka virittää tarppi sateensuojaksi. Hetken mietittyä, niin päätin tässä nyt suunnata kohti Kalkkiruukkia. Siitä pääsee aika helposti takas Flatbergetin parkkipaikalle ja siitä voisi pikkuhiljaa lähteä kotiinpäin. Aika makeen näköistä. Ja tää metsä tuoksuu tosi hyvälle. Kalkkiruukille olisi 3 kilometriä. No 3,3 oikeastaan. Et sinne noin tunti. Kello on tällä hetkellä 14.00. Mä veikkaan, että mä oon siellä 3 maissa. Se jalka vähän upposi. Tää vissiin kyllä on joku polku. Vähän märkä vaan. Suomaista. No mitään polkua täällä ei kyllä enää ole näkynyt vähän aikaa. Ja ota ottaa kumpas sillä suunta ja mennä länteen. No just. Tuli ylitettyä semmosia rämökkyjä, että ja vielä nämmäisillä kengillä. Tänne olisi pitänyt ottaa kyllä jotain ihan muuta varustetta. Tästä kierroksesta tulikin vähän erikoisempi kuin mitä mä odotin. Mut kello lähenee 3. Kalkkiruukin laavu on tosiaan parisadan metrin päässä. Vieläkin sataa. Meinas toivo loppuu, kun sua halusi jatkuvasti mun kengän mukaan. Valitettavasti laavulla oli porukkaa, jota mä en halunnut häiritä, niin tulin tähän vähän sivumpaa ja pistin kuivan kuivan paidan päälle.
syön tässä vähän jotain ja juon lämmintä kahvia ja sit jatkan matkaa. Ikinä ollut näin märkää. Ehkä kerran. Mut siis reppu on märkä. Huomasin, että se on pohjasta ehkä vähän vuotanut, mutta ei pahemmin. Tuossa näkyy vähän tommoista kosteita kangasta. Ei voi pitää hirveän pitkää taukoa, ettei ala taas satamaan. Eipä sit muuta kuin märät vaellusvaatteet takas päälle ja menoksi. Ainoa tapa saada ne kuivaksi ja lämpimäksi on lähteä liikkeelle. Jos täällä olisi vähän kylmempi, niin kansis olla itse asiassa tommonen aluskerrasto tässä alla. Sen ihanan lämpimän pitkäikäisen mä pistin takas reppuun. Mä säästän sen tonne, sit kun pääsen takas autolle. Sitten on kiva, että jotain kuivaa ja lämmintä ajon aikana. Tietysti olisi voinut jättää vaihtovaatteet autolle. Mitä tommoinen? Tulin Sipoonkorven valtatietä aika nopeasti tähän pisteeseen. Kanervat kukkii iloisesti. Aurinkokin tulee sitten. Kuten näkyy, niin pääsin takas autolle. Kohta taitaa taas sataa. Oli aikamoinen kierros. Oli tosi kiva tehdä se. Tämä on järjestänyt ensi viikon niin, että mulla on perjantai vapaata, niin mä ajattelin, että mä lähtisin torstaina heti töiden jälkeen ajamaan tonne Patvinsuon kansallispuistoon. Viettäisin siellä 2 yötä, eli perjantai, lauantai ja sunnuntai. Tekisin sen Patvin kierron siellä riippumaton kanssa. Olen tosiaan suunnitellut sitä tässä pari viikkoa, katsonut mitä varusteita mä otan mukaan ja minkälaista ruokaa. Et katsotaan mitä sen kanssa käy. Mutta nyt tosiaan kiitti seurasta, nähdään ensi kerralla. Moikka, mä lähden ajaa kotiin suihkuun.